Moikka! Tervetuloa taas mukaan. Ja tänään onkin jakso sitten, missä vähän rakennellaan ja onkin laittanut remonttivaatteet takaisin päälle. Ja tänään nyt sitten rakennetaan viimeinen asia tässä meidän asunnossa, joka on edelleen kesken. Ja se on toi takana näkyvä pieni baarinurkkaus tuossa, tai siksi sitä nimitän. Ja siihen nurkkaukseen tulee tosiaan astianpesulle paikka ja astianpesukone ja sitten jääkaapin nurkkaan ja tietysti astioille kaapit. Ja tulee sen takia tänne alakertaan, koska meillä on tästä alakerrasta pääsy pihalle ja on sitten ajatus siinä, että se pihalla olevat astiastot, niin ne ei tarvitse liikkua sitten tonne varsinaiseen yläkertaan tuosta ikävästi rappusia, vaan saavat sitten jäädä tähän alakertaan. Eli käytännöllisyyden takia sitten tämmöinen pieni vesipiste, jota baariksi nimitän, niin on tähän sitten, olen suunnitellut. Mutta ennen kuin lähdetään rakennukseen, niin näytän teille suunnitelmat ja ajattelin, että vilautan teille Sweet Home 3D-ohjelmaa, jota olen ihan alun perin käyttänyt tässä, millä on tehnyt, niin saattepa vähän referenssiä, miltä sitten ammattitason ArchiCAD näyttää sitten ilmaisversioon suunnitteluohjelmasta. Mutta näytän tuossa teille ensin sitä Sweet Home 3D:tä ja se on tosiaan tämän näköinen ohjelma ja täällä pystyy määrittelemään niin sanotusti 2D:nä ja 3D:nä samalla tavalla kuin muissakin ohjelmissa. Valikoita erilaisille esineille 3D-objekteille on ihan kohtalaisesti ja koska se on ilmainen ohjelma sinänsä, niin tänne myös sit ohjelmaan on aika moni sitten tehnyt sitten lisää omia objekteja, joita pystyy käyttämään ja on ollut ihan toimiva ohjelma tässä, kun on muutamia asuntoja tällä sitten ja sisustuksia suunnitellut. Mutta näytän teille nyt, niin mennään tästä. Tässä on meidän alakerta tosiaan, niin pujerretaan täältä sisään ja tässä on tosiaan tämä meidän kellaritila. Näköjään puuttuu täältä kalustukset, niin pannaan tuosta kalustukset päälle. Sieltä ne tulee ja siinä se nyt on alkuperäinen pari vuotta sitten piirretty keittiö ja ihan alkujaan niin en piirtänyt mustana keittiöä tai tätä baaria, mutta kun me yläkerran keittiö sitten hankittiin, niin sitten tämä alakerran baari, niin se on tarkoitus, että se sulautuu sinne, että sitten kun on vähemmän valoja, niin sitä ei näe ja sen takia sitten niin tämä alakerran vesipistebaari niin sitten tehdään kokonaan mustana. Ja siinä se nyt sitten on ja tämä ArchiCAD-ohjelma nyt ihan kohtalaisesti niin 3D:nä pyörittelee, mutta se täytyy sanoa, että mä oon aika rajusti tähän ohjelmaan suunnitellut ja täällä varmaan suunnitellaan pieniä huoneita ja sen sellaista, eikä tässä ole minkäänlaista sähkö- tai LVI-suunnittelua, mutta minä suunnittelin kaiken tällä, niin täällä nyt vähän näkyy, niin täällä on putket ja kaikki on suunnitellut, miten putkireitit sitten kuuluisi mennä ja se johtuu alaslaskettujen kattojen takia, niin niiden oli mentävä tietyllä tavalla, niin suunnittelin nämäkin sitten jo itse etukäteen ja sittenhän ne lähti suunnittelufirmalle sitten puhtaaksi piirrettäväksi ja kysymysten kanssa, mutta heillä oli sitten jo tavallaan se ajatuksesta saivat kiinni, kun olin tämän työn sitten valmiiksi tehnyt. Ja no, jos näytän vähän kauempaa, niin tosiaan en ole piirtänyt vain omaa asuntoa, vaan olen sitten piirtänyt koko talon tällä ja sen verran tässä sitä tavaraa nyt on, että saa olla jo sitten vähän tehokkaampi kone, että tämä ohjelma ylipäätänsä jaksaa pyöriä ja tänne nyt on sitten aika paljon sitä yrittänyt käyttää ja kohtalaisesti se nyt vielä pyörii, vaikka tässä kun se teillä pätkii, niin se ei ole yhteydestä, vaan se pätkii kyllä minullakin. Mutta joo, jos tässä otetaan kaikki kerrokset mukaan, että tästä rakentuu, niin siellä on tosiaan sitten kaikki kerrokset ja koko talo piirretty sitten tällä ohjelmalla ja ollaan varmaan ääripäässä, mitä ohjelma pystyy vastaanottaa. Jossain vaiheessa yhdellä koneella lakkasi jo kokonaan toimimasta, mutta sitten vähän tehokkaampi
kone tuossa, hankin näitä töitä varten, se jälleen lähti toimimaan, niin sain itse asiassa taas auki sen. Oli vähän aikaa jo pois käytöstä. Mutta siinä se, ja tosiaan, jos vähän verrataan, pitäisikö meidän mennä tuosta, niin ja sit pohjapiirustusta, niin 2D:nä niin on tosiaan tämän näköinen. Et täällä nyt sitten on 2D-layoutit ihan niin kuin missä tahansa muussakin ohjelmassa niin pystyy laatimaan ehkä niin hienosti ei tule kaikkea mittoja ja viivoja, mutta seinät piirtyy ihan samalla tavalla hiirellä vetämällä asioita paikasta A paikkaan B, eipä siinä sen ihmeempää. No, mutta mennään tuolta, otetaan täältä vaikka kiinni jostakin seinästä, niin saadaan kamera tänne oikeaan paikkaan. Otetaan vaikka referenssinä, miltä tämä sama asia näyttää toisella ohjelmalla. Eli siinä on tämä tässä on sitten ArchiCAD ammattitaso, jos nyt niin voi sanoa, versio tästä. Ja no, 3D-malli pyörii ohjelmalla paljon jouhevammin. Tietysti tällä en ole koko taloa 3 kerrosta nyt laittanut huonekaluineen sisään, että olen ehtinyt vasta tätä alakerran tällä piirtää, mutta toimii jouhevammin on se ehkä, sanotaanko, tarkemman näköinen. Huomaan, täältä puuttuu toi äänieriste seinän palanen, semmoisen tuohon rakensin, niin jos tehdään semmoinen ihan nopeasti tässä, niin saadaan vaan kuva samannäköiseksi. Tästä tuolta vaan seinä kiinni ja siellä on kipsilevyllä vaan tehdään tosta. Se on siinä ja 10, joo, se on sentti paksu, on pari senttiä paksu, mutta se on taustana toi vaahtomuovi, niin, tai mikä onkaan äänieristematta. Ja tämän sitten leveys on 1800 oli muistaakseni ja patteri on joku 700 maasta, niin sitten tämäkin on sitten joku 750 ja korkeus. Joskus mitan, muistan, että no se näyttää aika hyvältä tuo 1400. Pannaan se tuohon paikalle ja se saa olla nyt väriltään ihan sitten musta kokonaan kauttaaltaan ja sitten me tarvitaan siihen vaan noin rimat, niin myös tuo oli pari senttiä toi paksuus, niin kopioidaan tuosta toi rima, mutta nyt laitetaan vaan sille toinen väri, kun se on tommoinen puukuvioinen, niin laitetaan täältä sitten joku tumma puu. Sitten kun on oikein tarkkaa, niin sitä me etitään se oikea puuväri tästä näin, niin saadaan se tuohon. Tuosta voisi vielä tehdä niin, että vaihdetaan tuosta se puu, niin vaihdetaan se vaakaan. Tuohon 90 astetta, niin anteeksi, pystyyn tarkoitin, niin saadaan ehkä ne, en tiedä oliko ne, ehkä ne on tuolla tavalla tuolla. Sitten laitetaan se oikeaan mittaan ja olisikohan se, mun mielestä se oli 35 senttiä toi. Nämä jäi mieleen, kun mä tässä mittalin sitä toista marmoripaneelia sinne eteiseen. Tämä oli leveämpää ja tässä oli varmaan 15 senttiä toi väli. Ja sitten se lähtee siitä, että kun me otetaan 15 senttiä 35, niin siitähän tulee 50, joten sitten just tuolla 50, niin otetaan tuosta venytys, niin se tekee meille ton. Ja sitten vedetään tänne loppuun asti. Ei mene ihan täyteen, niin pannaan se tuohon.
ja äkkiä ryhmäksi, niin sitten ei tarvitse yksitellen valita. Jos tuosta lyhennetään sen verran, että se on tuossa päädyssä. Se on siinä. Se on nyt suunnilleen siinä, minkälainen se on tuolla. Pannaan koko homma vielä ryhmäksi ja siirretään vähän tonne päin. Noin. No nyt jos verrataan sitten, on samanlaiset, niin otetaan 3D-kuvana vierekkäin molemmat. Niin siinä on ilmaisohjelman tuottama 3D-malli tästä. Ja sitten otetaan viereen tuosta ArchiCADin. Että onhan se ArchiCADin, niin tässä 3D-pyörittelyssä ohjelmassakin niin on se tarkempi, että eihän siitä pääse mihinkään, mutta toinen maksaa aika huomattavan summan ja toinen on täysin ilmainen, niin kyllä mä silti sanon, että tämä ilmainen ohjelma ihan näppärästi sen piirtää. Tietysti ehkä tekeminen on vähän erilaista tässä ilmaisessa kuin sitten tässä ArchiCADissa. Mutta siinä ne on. Haluaisin nyt teille vain näyttää tämän eron ja kun olen tässä sanonut, että on nämä suunnitellut jo muutamallakin ohjelmalla eri käteen, niin siinä oli sitten tämä toinen ohjelma, jota olen käyttänyt sitten. Mutta otetaan tästä nyt vielä vaikka kuva, niin saadaan sitten ArchiCADin se renderointiominaisuus sitten, sitä ei ole tässä, tai itse asiassa on, tuossa ilmaisversiossakin löytyy renderointiominaisuus, eli silläkin pystyy ottamaan siis valokuvan tällä, ja pystyy itse asiassa vähän valojakin laittaa, eli semmoinenkin täällä löytyy. Eli täältä löytyy Create Photo ja sitten pystyisi ottamaan niin kuin kuvan. Nyt mulla ei ole kattoja, mutta voidaan me kokeilla tästä, jos mä nopeasti otan pienen kuvan, niin katsotaan minkälainen tulee. Säätämällä niin tästä kuvasta niin saa ihan kohtalaisen valokuvan, eli kyllä se osaa renderoida ja osaa näitä lasimateriaaleja ja muita niin kuin ottaa siihen, jos tästä vähän näette ja mahdollista on, mutta no jää hieman jälkeen sitten tietysti sitten kun lähdetään ammattilaistason ohjelmiin, mutta näytin vaan, että on mahdollista saada myös ihan valokuvarenderoinnin tästä ja itse asiassa näiden perusteella olen alunperäisen muutostyön myös tehnyt. Mutta otetaan kuva tällä ArchiCADillä ja muistaakseni olin lamput laittanut pois, niin pannaan taas lamput päälle. Muuten tulee aika pimeä kuva. Pannaan täältä lipan päältäkin valot päälle. Noin ja sitten pannaan laitetaan vaikka siitä kuva tulemaan. Niin kestääpähän hetken, niin laitanpa kohta tähän nopeutuksen, niin palataan kohta. No niin, nyt on vihdoin kuva valmis ja siinä se tosiaan on, aika paljon valoa nyt tuli, että todellisuudessa varmasti toi puun pinta on sitten tummempi mitä tässä on, mutta kyllä se pitäisi osviittaa antaa, mikä siihen on ajateltu ja sitten kun saadaan se valmiiksi, niin sittenhän me nähdään kuinka lähellä ollaan lopputulosta ja jos katoin, niin toivottavasti patteri, se on aika lähellä, pitää katsoa, että mitä pakasti aukeaa, että tärähtääkö tuohon termostaatti, kun avaa, mutta no, se nähdään sitten. Kävin tuossa hakemassa hanan, joka meiltä on puuttunut. Ei ole viimeinen asia, mikä on jäänyt hankkimatta, niin on ollut itse asiassa tämä hana. Ja
Ja torista löytyi sitten, jollakin oli ylimääräisenä tuplana sitten tappellihana, niin suhteellisen edullisesti saatiin. On tämmöinen kiiltävä musta kromi, on mielestäni aika tyylikkään näköinen. Näetteköhän te tästä isommasta kuvasta, kun löydän tuolta jostakin isomman kuvan, niin tämmöinen olisi tarkoitus sinne iskeä. Ja sen kiiltävänä sieltä ehkä vähän saattaa kiileillä sitten valojen takia, mutta ajattelin tämän niin päin, että sitten toi mattamusta, niin on vähän kuullut, että niillä on vähän se tapana sitä, että sitten se matta itsessään, niin se kun saa vähän osumaan, niin se saattaa chippata sitten se pinta ja sitten sieltä näkyy metalli alta, niin sitten tämmöinen kromattu pinta on kestävämpi. Mutta siinä. Ja toi pois. Eli sittenpähän me aletaan käärimään hihat ja ruvetaan hommiin. Ja mä laitan kameran tohon sitten. Kameran laitan nyt sitten tuohon viereen ja harjoittelen ensimmäistä kertaa pikakuvausta, niin katsotaan minkälaista siitä tulee, kun siellä sitten kaveri vetää pikana sitä pystyyn. Niin ei tiedä kauan kestää, mutta kohtaa se nähdään. No, muutama koristerima tuossa, niin ne loppu. Mä käytin kaikki, mitä mulla oli tuonne yläkertaan, niin niitä pitää käydä vähän hankkimassa, mutta ne nyt varmaan tässä viikolla saa hoidettua senkin. Niin siinäpä se, ei muuta kuin kääritään hihat ja aletaan hommiin.